Mä olen Riikka Karppinen, 23-vuotias kunnanvaltuutettu ja kansalaisaktivisti. Mä oon puolustanut Viiankiaapaa, Natura- ja soidensuojelualuetta Sodankylässä kansainvälistä yhtä maailman suurinta kaivosyhtiötä vastaan. Tässä minun omassa kansalaisvaikuttajan työssä on ollut oikeastaan 5 tärkeintä viestinnällistä osa-aluetta. Ensimmäinen niistä on tarina, se että sulla on omakohtainen uskottava tausta siihen, miksi sinä tästä asiasta puhut. Toinen pointti on faktat, se että sinä osaat sen asian, sinä tiedät mistä sinä puhut ja sinä osaat perustella sen uskottavasti. Kolmas asia on sitten se viestintä, se että sinä osaat puhua siitä asiasta selkeästi, ymmärrettävästi ja myöskin sillä tavalla tiivistetysti, että se viesti välittyy ihmisille ymmärrettävällä tavalla. Neljäs asia on verkostot. Se, että sulla on ympärillä ihmisiä, joihin sinä voit tukeutua, jotka osaa auttaa sinua, neuvoa joissain asiakysymyksissä ja toisaalta myöskin auttaa sinua levittämään sitä sanomaa eteenpäin. Ja viimeisenä on oma jaksaminen. Se, että sinä tiedät omat rajas, sinä osaat toimia sillä tavalla, että sinä et vedä itseäsi ihan loppuun, vaan että sitä sun energiaa riittää toimimaan myöskin pitkällä aikavälillä. Mun osa-alueen otsikko täällä tänään oli Yhden naisen kansanliike, mutta mun mielestä se pääsanoma on siinä, että ei ole mitään kansanliikettä, jos on pelkästään yksi nainen, vaan että tämä yksi nainen pystyy nostamaan jonkun asian esille, mutta kansanliike siitä syntyy vasta silloin, kun siihen tulee lukuisia muitakin ihmisiä mukaan.